Ei kovin kauan sitten elämämme oli vapaa digitaalisesta vaikutusvallasta. Leikimme ulkona, menimme nukkumaan ajoissa. Olimme terveitä ja stressittömiä. Mutta nykyään teknologia pyörii ympärillämme. Työpaikkamme, kotimme ja jopa kehomme ovat yhteydessä toisiinsa puhelimien, älykellojen, wifien ja monen muun kautta. Hei, nimeni on Augustine ja tänään haluaisin puhua asiasta, jolle altistumme päivittäin, sähkömagneettinen säteily eli EM. Muutama vuosi sitten ihmisillä oli vain puhelin ja ehkä kannettava tietokone. Nyt kannamme mukanamme useita laitteita vuorokauden ympäri. Tutkimukset ovat osoittaneet, että mihin tahansa aikaan olemme alttiina vähintään 3 laitteelle ja kotona vielä useammalle. Mutta miksi se on ongelma? Eikö teknologian tarkoitus ole parantaa elämäämme? Tässä on ongelma. EMR on näkymätön, mutta jatkuva matalataajuisten säteilyjen lähde kaikista laitteista, ja se voi olla haitallista. Älypuhelimesi, kellosi, wifi, puettavat teknologiat, jääkaappi ja jopa pistorasiat päästävät jatkuvasti EMRää. Tämä herättää huolta pitkäaikaisesta turvallisuudestamme ja hyvinvoinnistamme. Maailman terveysjärjestö on luokitellut EMR:n mahdollisesti karsinogeeniseksi, eli se saattaa mahdollisesti aiheuttaa syöpää. Terveydenhuollon ammattilaiset, kuten tohtori Savindar, ovat nostaneet esiin huolia EMR:n mahdollisista sivuvaikutuksista, erityisesti siitä, kuinka lapset ovat paljon alttiimpia. Lasten aivot, kuten hypotalamus, imevät 1,5–2 kertaa enemmän sähkömagneettisia kenttiä kuin aikuisen aivot. Mutta jos katsotaan lapsen luuydintä, se imee uskomattomat 10 kertaa enemmän sähkömagneettista säteilyä kuin aikuisen luuydin. Aivot ovat paljon imukykyisemmät, kallo on ohuempi, ja koska suhteellinen koko on pienempi, jos annan sinulle saman annoksen, pienempi kudos imee enemmän kuin isompi kudos. Ensimmäinen asia, joka pitää tehdä, on pitää laite, joka säteilee tätä säteilyä kauempana itsestäsi, kuten esimerkiksi matkapuhelimen. Katkaise kaikki pistorasiat, kun ne eivät ole käytössä. Kolmanneksi voit käyttää sähkömagneettisen kentän harmonisoijia, jotka tasapainottavat laitteen säteilyn aiheuttamia haittavaikutuksia. Nyt kun olet kuullut asiantuntijalta, katsotaanpa EMRää toiminnassa. Tässä on joitakin omia välttämättömyystarvikkeitani, joihin uskon useimpien teistäkin luottavan. Tietokone, tabletti, puhelin ja kannettava tietokone. Tämä on säteilymittari ja se mittaa, mistä säteilyn lähteet löytyvät. Kun lukema on yli 200, se ei ole turvallista. Katsotaanpa tämä. Tietokone näyttää yli 200, eli se ei ole turvallista. Entä tabletti? Se näyttää yli 1000. Ei ole turvallista. Nyt jokin, jonka laitamme ihollemme aivan lähelle joka päivä, ylittää 1000 rajan. Ei turvallista. Entä kannettava tietokone, jota käytät melkein joka päivä? Yli 1000, yli rajan. Sekään ei ole turvallista. Tässä on toinen laite, jota käytämme säteilyn havaitsemiseen. Sitä kutsutaan SDR-ilmaisimeksi. Tämä laite antenninsa kanssa pystyy havaitsemaan ympärilläni olevan säteilyn. Kun laitan tämän päälle, kuten näet, vihreä vesiputous-spektrogrammi osoittaa, että ympärilläni on säteilyä. Huomaa näytöllä, että se on 72 MHz. Tämä taajuus vastaa aivojemme toiminta-aluetta. Katso säteilymittarin lukemaa. Kehoamme pommitetaan jatkuvasti kaikella tällä säteilyllä, ja tämä selittää, miksi useimmilla meistä on vaikeuksia nukkua öisin ja miksi joskus saamme migreeniä. Haluan myös, että kuvittelet, millainen vaikutus tällä on lapsiin, jotka viettävät tunteja tableteilla ja puhelimilla. Mutta ollaanpa rehellisiä. Emme vain voi lopettaa teknologian käyttöä, se on liian välttämätöntä. Mutta entä jos kertoisin, että on olemassa yksinkertainen tapa suojautua sähkömagneettiselta säteilyltä? Tässä on M-Guard, ympäristön harmonisoija, joka suojaa sinua säteilyltä häiritsemättä kodin laitteiden normaalia käyttöä. Testataanpa sitä. Sallikaa minun esitellä Teröm, Guard-kollegani, joka tekee demon.
Hän käynnistää mittarin, ja kun hän lähestyy kannettavaa tietokonetta, kuten näette, lukema on yli rajan. Kunnossa. Testataan nyt puhelinta. Ja kuten näette, lukema on myös yli 1000. Nyt kun M-Guard on kädessäni, kytken sen päälle 3, 2, 1 laskennalla. Tarkistetaan lukema uudelleen. Se on 0, 0, 0. Okei, aion irrottaa sen. Okei, laita puhelin alas ja mene lähelle kannettavaa tietokonetta. Nyt tulee lukema. Nyt aion kytkeä M-Guardin päälle 3, 2, 1 laskennalla. Jälleen lukema on 0, 0, 0. Nyt M-Guardin kanssa sinun ei tarvitse tinkiä teknologiasta tai mukavuudesta. Voit silti elää vapaasti tietäen, että olet suojassa. Palataanpa nyt SDR-ilmaisimeen. Kun hän käynnistää ilmaisimen, haluan, että kiinnität huomiota 2 asiaan. Ensimmäinen on ääni ja toinen on vihreä vesiputous-spektrogrammi. Kun M-Guard on kädessäni, kytken sen päälle 3, 2, 1 laskennalla. Ääni on poissa ja toiseksi vihreä vesiputous-spektrogrammi on nyt muuttunut siniseksi vesiputoukseksi. Tämä tarkoittaa sitä, että M-Guard on harmonisoinut säteilyn ympäristössämme. Irrotan laitteen uudelleen. Seuraa ilmaisinta. Kytketään se takaisin. Siinä, ja tämä muuttaa kaiken. Kiitos, Therö. M-Guardin avulla sinä ja perheesi voitte olla rauhallisin mielin, koska nyt olemme EMR-vapaa alue. Ehkä olet terve ja kaikki on hyvin, se on hienoa, mutta haluan, että kuvittelet 5 vuotta eteenpäin. Heräät kauniiseen aamuun, mutta tunnet, että jokin ei ole kohdallaan. Nouset ylös ja tunnet valtavan paineen päässäsi. Ajan myötä se vaikuttaa muistiisi, uneesi, aisteihisi ja suorituskykyysi. Elät niiden kanssa uutena normaalina, ehkä tiedostamattomuuden tai tietämättömyyden vuoksi. Perheesi ympärilläsi on hyvin huolissaan ja he jopa kannustavat sinua menemään magneettikuvaukseen. Kuten aiemmin videollani mainitsin, jatkuva ja pitkäaikainen altistuminen sähkömagneettiselle säteilylle voi olla syöpää aiheuttavaa. Tärkeä sana tässä on jatkuva ja pitkäaikainen altistuminen. Homma on tämä. Voit elää elämääsi normaalisti, olla tekemättä mitään, vähätellä säteilyä ja jatkaa kuten ennenkin. Jos sinulle sattuu jotain pahaa, silloin voi olla jo liian myöhäistä. Et voi peruuttaa sitä, mitä kehollesi on jo tapahtunut. Tai sitten käytät vain 2 sekuntia M-Guardin kytkemiseen, ja se voi säästää sinut valtavilta sairaalalaskuilta, joita edes vakuutus ei kata. Kuten sanotaan, ennaltaehkäisy on parempi kuin hoito. Emme näe säteilyä, mutta tunnemme sen energiassamme, unessamme ja stressissämme. M-Guard luo turvallisen 8 metrin tilan. Se on pieni, mutta suojaa kaikkein tärkeintä, sinua, lapsiasi ja läheisiäsi. Maailmassa, jota emme voi hallita, sinulla on silti valinnanvaraa. Jos tämä puhutteli sinua, ota yhteyttä siihen henkilöön, joka jakoi tämän kanssasi. He välittävät, ja niin pitäisi sinunkin. Olen Augustine. Pysy turvassa, pysy suojattuna ja pysy terveenä.